monessa erilaisessa kilpalajien Suomen mestaruuksista ja sitten siellä on näytöslajeja ja sitten noita jotakin pieniä muita tapahtumia, mutta pääsääntöinen idea tapahtumalla tehdä kilpalajien Suomen mestaruuksista. No näinkin saa lähestyä varmaan aivan hyvät rennot fiilikset on, että lähdetään tekemään oman hyvän suorituskilpailussa, niin eikö sillä päästä pitkälle. No mä ootan varmaan eniten, että pääsee just haastamaan itseä sinne ja näkee, että mihin se oma työpanos, niin mihin se riittää. Välillä tulee semmoisia hetkiä, että sitä vähän jännittää, mutta jälleen rennosti on kumminkin ajatellut. Niin justiinsa siinä, kun sie, niin kun näytät sen, että sä oot ollut tämmöisessä hommassa, niin siinä sillai se voi katsoa niin se työnantaja sillä hyvällä, että jaa, se on ollut tämmöisissä kisoissa ja sieltä on tullutkin tämmöistä menestystä, että tuohon on hyvää tekijä. No, minun vahvuus ja heikkous on sama asia, eli pikkutarkkuus. Että minä kuvittelin, että minä hyvin tarkasti katson kaikki nämä yksityiskohdat. Mutta nyt kun huomattiin tässä semifinaaleissa, niin ne juuri yksityiskohdat olivat, mitä mulle jäi puuttumaan. Se on sitten mielenkiintoista nähdä, että miten siinä käy. Varmaan suoritusvarmuus ja paineensieto on aika varmaan niin vahvu, että nopeutta pitäisi jo saisi nopeasti tehtyä nämä hommat pois alueen. Kilpailuviitti osittaa, että paineensietokykyä tulee siinä reenattua samalla, että vaatii kyllä, että pää kestää ja pysyy rauhallisena. No, aivan hyvät tunnelmat tässä on, että ihan hyvin valmistauduttu ja avoimin mielin lähdetään voittoa hakemaan. Pelkästään se, että on päässyt niin noihin taiteen finaaleihin, sekin on niin tosi paljon jo. Se on, niin sekin vaikuttaa tosi paljon siihen, niin että miten niin työnantajat katsoo. Hei, olen Henna Kalonen, 18 vuotta. Mä oon Henna Jylhänkangas ja kanssa 18 vuotta. Me ollaan ammattiopiston Lappion opiskelijoita ja opiskellaan leipurikonditoriksi kummatkin. Ja tosiaan kolmannella vuodella ollaan nyt opiskelemassa molemmat ja ollaan vielä niin kuin yhdistelmätutkintolaisia. Niin ja me tullaan sitten niin kuin siinä toukokuussa takaisin. Meillä on niin kuin viikko aikaa sitten siinä treenata ja vähän tsempata niihin finaaleihin, että kyllä me siitä. Niin elikkä siis tällä hetkellä ollaan Belgiassa. Joo, ja ahkerasti ollaan reenattu. Tai ainakin ajatuksen tasolla yritetty. Joo, ja tässä sitten olisi vähän kuvamateriaalia tästä meidän taiteen finaaliin valmistautumisesta.